Moi kaikki, tänään on siis maastopäivä. Moi kaikki ja tervetuloa mun uuteen kanavaan. Tänään on siis maastopäivä. Nyt mä siis varustin mun ponin tai siis hepan. Nyt mä menen tänään Frikellä Ellinkaan maastoon. Siis kattokaa Frikkiä. Se olisi hepe. Selkään. Ei. En siis autokäyntiä. Sitten raviin. Sitten mä menen lappaan. Edes vaikka leiriintyy. Hei, Elli ei ole mukana. Ota, mä laukkaan hakee Ellin hetkeksi. Hyvä Elli, kun sä tulit tän. Hyvä, kiitti. Koska tää on minun ja sinun omat tämmöiset olipas treeni. On siis meidän leiriintymisteltä. Meillä on tossa tommoset tosi isot lihanpalat. Niin aletas, siis me ekana laitetaan tähän meidän hepot kiinni. Tää oli tässä. Elikkäs nyt me aletaan syömään eväitä. Mä hyppään nyt pois. Mä oon syönyt tosi paljon tästä. Katsotaan, mikä meidän hevoshaljapakissa on. Tämmönen kaunis hevoshaljapakki. Wow, tämähän on sydäntimanttiharja. Wow. Sydäntimanttiharja ja kristalliharja. Meidän pitää harjata meidän hevoset. Mä olen siis harjaamaan tätä. Nyt mä oon ottanut täältä mun hevoselta varusteet pois. Nyt mä alan vaan harjaa tätä. Siis tällä on ihan jäätävä harja. Miten tää